Sano nyt Petu, onks kaikki kondiksessa? Kaikki on ihan vitun hyvin. Joo, haastattelu. Okei, kysy kysymyksiä. No niin, mikä on kondis tänä päivänä? No itse asiassa 5-2 ihan helvetin hyvä. No joo. No mitä Toimii. jatkossa? Ja sit Jatkossa no klubiin meinasin päästä klubi ykkösiin. Mut kerro vähän siitä maajoukkueen hommasta. No. Hei! Tässä on todistusaineistoa nytte! Aja! Oi vittu! Eihän näillä vittu plääkillä! No onhan saatana, nää ihan lödet! Vittu sattu varpaaseen, saatana! Hyvä on. No niin, kerro nyt itsestäsi vähän, mikä fiilis? Kerro No niin. väsynyt, mutta onnellinen. No niin, niistä pitää. Joo. Kato kuva Kimmo nyt. Joo. Vedetään Kimmo, vedä nyt kunnon kärkkä. Fudun jälkeen haastattelu. Joo. Ai hyvä veto oli, hyvä. Katso käteen. Eihän tommoset tullut mitään. Ei se ole tolppaa. Minkkinen, tuu säkin nyt sanoo nyt jotain. Häh? Suomenlinnan tähtipelaaja. Suomenlinnan tähtipelaaja, et sä nyt, häh? Totta vitussa. Kyllä se tuntuu, saattaa näitä jossain paikkaa. Minkkinen ei saa hävetä, kun kaikki on antanut haastattelua. Ei, se tulee ihan salmaa. Se leikkaat metri yli. Oi, mitä toi nyt? Sai se pesi nouhon. Sai! Mä oon tarkkaa. Oot sä nyt minkki? No taas nyt vuoro, vittu. Oi! No niin. Vähän haastattelua sultakin. Mikä on meininki? Ihan hyvä meininki. Niin. Tällä sunnuntai-aamu. Elämä voittaa. Elämä voittaa. Hyvä. Onko se jo sun vuoro? Hyvä Kimmo! Ai! Tuu veto. Miksi se Kimmo on aina pyydetty? No niin, nyt tulee. Vedä se vasuri. Nyt tuli pelimies, hei. Nyt tuli joo. No lähetä voi vetää Kimmoa. Mä vedän vasurilla nyt. Nyt näytä, kato, näistä puheista ei voi enää Mä oon karata. vasen yläreksu, mä tiedän, että se menee. No niin, anna mennä. Aika hyvä. Sinne vaan. Aika hyvä. Ja taas suppo. Janne ei se pyydistä aina. Mä oon tehnyt kai joka vedon. Hei! Janne, mä tiedän, että sä vedät tonne kulmaan. Vedätkö? Vedä salva. Salva. Hei! Oot mä kuvasin? Oot. Joo. Älä hätäile, mä kuvaan sua ihan vittu. Haluatko sä niin haastatella mua? No, Mistä lehdestä sä oot tai TV-yhtiöstä? Kinapori. Kinapori. Joo. Hei. Mä oon Beatro Kaja. Mun taiteilijan nimi, mä sain Espanjasta sen Joo. 7-2. Niin. Mä Arsenalista pelasin silloin. No kerro nyt vähän siitä maajoukkueesta. Maajoukkueen jutusta. Mä Niin. joudun maajoukkueesta kertoa nyt niin. Niin. Semmonen juttu, mä lähdetään ensi vuonna Puolaan ja
Ja musta tulee keskushyökkääjä siihen ja mä oon itse asiassa kantava voimasi, että mulla on vasen ja oikea jalka aika kova. Ja No mä olis Et mä olis porassa silloin, Joo, kun kun me me hioitte sitä joo, sopimusta. niin. Joo, mä saan siitä 100 000 massia, Joo. autoedun, asuntoedun ja pari tyttöystävää. Niin, mä meinasin pari nahkaa kylkeen. Ilma vitsua. Ai vittu. Ei se lataa se jokin YouTubeen. Joo. Tai mä vielä, kun ei mulla ole sitä piuhaa tää puhelimeen. Älä kuvaa nyt koko ajan. Kato, idea tuli ihan sulta nytte. Mä voittinen mitä tuo hyvä. Tässä on mun ystävätäni Onna. Okei. Hän on kannustanut mua paljon. Ja niin Uuralla muutenkin. Joo. No niin. Kato, suotta se jännitä tästä mitään. Tää on mullekin vähän uusi. Mä en oo tottunut tähän julkisuuteen. Niin, no mä ymmärrän sen sillä, että mulla oli silloin, kun mä Liverpoolissa pelasin. Totta kai. Mistä tulee ulos? No tää tulee vaikka mistä, kun sä sanoit siitä YouTubesta, niin mun pitää saada se piuha Semmoinen tää. asia, jos siinä Mulla olisi ollut, MT3. mutta mä en tarvitsekaan lainaa sitä. Hei! Ei, mut ei tähän mene ihan mikä vaan piuha. Tää on tämmönen. Tää on toi... Mikä tää on? Se on mun puhelin. Oho. Huo. Niin. Eka kerran kun mä videoin tässä. Sitten videoitkin oikein hurakaan. Joo, Video ei tuli täällä loppuun. niin. Mut ihan hyvä tuli äsken tuossa, kun Joo. kuvasin noita. Kyllä ne tulee yllättäen hyvin noilla uusilla puhelimilla. Niin. Onkohan tää nytkin päällä? Vittu, kun ei näe näitä. On vähän vaikea Mä en kuvata. näe mitään, kun mulla ei silmällä. Ai jaa, mulla on sama juttu. Kyllä tästä näkee, mulla on kai, onks sun lähinäkö? On.